Kehityksen virta, kirjoittanut Väinö Lehtonen, Tampereella 1967, Kristosoofinen kirjallisuusseura, rekisteröity yhdistys. Alkusana. Satyam nasti paru dharma. Totuus on korkein uskonto. Yllä oleva lause yhdistää totuuden ja uskonnon. Länsimainen ajattelija erottaa uskonnon ja totuuden toisistaan, sillä hän ymmärtää, että uskonto on oletettujen asioiden totena pitämistä, kun sen sijaan totuus löytyy tutkimusten avulla. Tieteellinen totuuden etsintä on ominainen nykyajalle. Ihminen on herännyt kysymään, mitä elämä on, ja etsimään vastausta kysymykselleen. Tieteen tuntosarvet työntyvät elämän kaikille aloille atomista avaruuteen asti, ja niin löytyy yhä uusia totuuksia. Uskonto sanan nykyaikaisessa kristillisessä merkityksessä väittää, että totuus on jo ilmoitettu Raamatussa. Raamatun sana on totuus. Raamattu on Jumalan ilmoitus. Jos joku epäilee Jumalan ilmoitusta ja etsii totuutta, niin hän pilkkaa Jumalaa. Tiede ja virallistunut kristinusko ovat keskenään ristiriidassa, mutta Jeesus Natsarealainen opetti, etsikää, niin te löydätte. Jeesus, joka kristinuskon julisti, oli parhaiten selvillä omasta opistaan. Hänen oppinsa on tieteellistä, sillä Jumala, uskonnon ydin, on etsimällä löydettävissä. Hänen oppinsa mukaan totuus ja uskonto ovat yhtä. Ken etsii totuutta Jeesuksen neuvomalla tavalla, hän löytää totuuden ja totuus on Jumala. Isä, kaiken olevaisen alkulähde. Näin opettivat toistenkin uskontojen ensimmäiset julistajat. Lao Tse opetti, ennen kuin taivas ja maa oli luonnossa alkuolemus. Se oli selkeä ja mittaamaton. Se oli itseolevainen, se oli yhtenäinen. Se oli kaikkialla, eikä se sietänyt rajoja. Sitä täytyy pitää kaikkiallisena äitinä. Sen nimeä en tiedä, mutta sanon sitä Taoksi. Se Tao, joka oli ennen taivasta ja maata, on nimetön, ei olevainen. Sen tähden ihminen etsii ei-olevaisen ensimmäistä mysteeriota, kun olevainen näyttää hänelle, mitä ei-olevaisesta on syntynyt. Lao Tse kutsuu kaiken takaista jumaluutta ei-olevaiseksi, rajattomaksi ja kaikkialla olevaksi, ja ilmennyttä Jumalaa, jota ihminen etsii, ensimmäiseksi mysteerioksi. Evankelista Johannes nimittää ensimmäistä mysteeriota sanaksi eli logokseksi, Kristukseksi. Hindulaiset puhuvat absoluuttisesta jumaluudesta nimittäin sitä Brahmaksi tai Parabrahmaksi, josta ilmennyt maailmankaikkeus on vuodattautunut. Ilmennyttä Jumalaa he nimittävät Brahmaaksi, joka on esimerkiksi aurinkokunnan mahtava ylätajunta. Gautama Buddha opetti suuresta laista ja kehotti oppilaitaan kulkemaan hyveen tietä. Opetuslapsi on pääsevä voitolle maasta ja jamaan maailmasta ja jumalien maailmasta. Opetuslapsi on löytävä hyveen selvästi viitoitetun tien, niin kuin taitava mies suluissa oikean kukan. Kaikki uskonnot ovat kehottaneet etsimään totuutta ja vakuuttavat, että totuus on löydettävissä ja että löydetty totuus on Jumala. Tao, Brahmaa, laki, sana. Millä nimellä Jumalaa kussakin uskonnossa kutsuttaneenkin. Ihmiset vain unohtavat uskontojen selvät neuvot. Uskontojen neuvot ovat sivellisiä, ne kannustavat parempaan elämäntapaan, mutta ihminen on luonnostaan laiska, entisen kaltainen elämä on viehättävämpää. Uskonnollisten liikkeiden ovelimmat varisoukset ovat kaikkina aikoina huomioineet ihmisten henkisen laiskuuden ja luoneet pappisvallan, joka on parannellut uskontoa sellaiseksi, että se miellyttää ihmisiä. Uskonnon parantaminen on merkinnyt moraaliohjeiden syrjäyttämistä ja erilaisten rituaalien suosimista. Tämä ilmiö on erikoisen silmiinpistävä kristikunnassa.
Kristityt eivät edes tunnusta, että heidän mestarinsa on antanut sivellisiä ohjeita. Kristittyjen moraali on periytynyt Moosekselta. Viime vuosisadan loppupuolella herätettiin uudelleen eloon kysymys totuudesta, totuuden etsimisestä ja sen löytämisestä. Syntyi henkinen liike, joka otti nimekseen teosofia ja tunnuksekseen otsikossa mainitun lauseen totuus on uskontoja korkeampi, eli totuus on korkein uskonto. Teosofisen elämän ymmärryksen ensimmäinen julistaja oli Helena Petrovna Blavatsky suluissa 1831–1891. Hän syntyi Venäjällä Jekaterinoslavissa aatelisperheen von Hahn-Rottersternin tyttärenä. HPP oli synnynnäinen etsijä sielu. Lapsesta lähtien hän aavisti, että hänellä oli jokin erikoinen elämän tehtävä ja siksi hän etsi niitä ihmisiä, joilla olisi kokemusperäistä tietoa elämästä ja kuolemasta, elämää johtavista henkivalloista ja Jumalasta. Lopulta hän tapasi mestarinsa Lontoossa Haidepuistossa 12. päivänä elokuuta 1851. Tämän jälkeen H.P. Blavatsky, jolla oli synnynnäisiä yliaistillisia kykyjä, joutui ankaran okkultispsyykkisen koulutuksen alaiseksi tullen siten mestarinsa sanan saattajaksi ja teosofisen sanoman päteväksi julistajaksi. New Yorkissa vuonna 1874 hän tapasi tulevan työtoverinsa Henry Steele Olcottin suluissa 1832–1907, jonka kanssa hän perusti teosofisen seuran vuonna 1875. H.P. Blavatsky opetti, että ihmiskunnan henkistä kasvua valvoo täydellisistä ihmisistä, mestareista koostunut valkoinen veljeskunta. Se on valvonut ihmiskunnan kehitystä aikojen aamuhämärästä asti lähettämällä maailmaan erikoisen valistuneita, henkisesti valveutuneita sanansaattajia. Valkoisen veljeskunnan lähetit ovat herätelleet ihmisiä henkisestä unesta. Heidän toimestaan ovat syntyneet kaikki uskonnot ja todelliset henkiset liikkeet. H.P. Blavatsky itse oli valkoisen veljeskunnan lähetti, joten teosofinen sanoma on valkoisen veljeskunnan uusi kädenojennus pimeydessä elävälle ihmiskunnalle. Mestarit ovat eläviä ihmisiä. Heitä elää sekä näkyväisessä että näkymättömässä maailmassa. Historia tuntee Lao Tsen, Konfutsen, Buddhan, Muhammedin, Jeesuksen, Apolloniuksen. Väinämöisestä on jäljellä vain legendoja. Useimmat ihmiset eivät etsi Jumalaa. He luovat Jumalasta toinen toistaan mielettömämpiä ajatuskuvia kuvitellen, että Jumala on ihmisen ulkopuolella. Kristityt halveksivat pakanoiden kivi- ja tähtijumalia ja pakanat katsovat kauhistuen kristittyjä, jotka väittävät Jumalan suunnitelleen Kolkatan oikeusmurhan. Tuo kaikki on mielettömyyttä, opettaa teosofia, sillä Jumala on löydettävissä vain ihmisestä itsestään. Kristus teissä, kirkkauden toivo ja Jumalan valtakunta on sisällisesti teissä, toteaa Uusi testamentti. Näin sanoo myös oma järkemme. Jos olemassaolon takana ja sisällä on tuntematon mahti, nimitettäköön sitä Jumalaksi tai muilla nimillä, niin ihminen ei voi olla Jumalan ulkopuolella, vaan hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Jumala on myös ihmisessä. Ihmisessä oleva Jumala on ihmistä lähinnä. Kun ihminen etsii Jumalaa, hän löytää Jumalan itsessään ja joutuu kokemusperäiseen kosketukseen Jumalan kanssa. Näin kertovat kaikki ne ihmiset, jotka ovat seuranneet Vuorisaarnassa viitoitettua tietä ja löytäneet Jumalan kokemusperäisenä todellisuutena. Toistenkin uskontojen piirissä on etsitty Jumalaa ja kyllin tarmokkaat etsijät ovat löytäneet Jumalan. Sitä jumaltajuntaa, jota evankelista Johannes nimittää sanaksi, logokseksi, järjeksi, luvuksi, on toisissa uskonnoissa nimitetty Visnuksi, maailman sieluksi, aalajaksi. Nimistä on turha kiistellä, sillä Kristus-nimikin on pakanallista alkuperää. Nimet ovat symboleja. Ne kuvaavat sitä, että jokaisessa ihmisessä on kipinä jumaluuden suuresta tulesta,
ja se kipinä on yhtä Isän kanssa. Kipinä on Kristus meissä. Alkukristillisen ajan gnostikot tiesivät tämän ja opettivat, että uskonto on pyrkimystä, joka johtaa kokemusperäiseen yhteyteen Kristuksen kanssa. Tämä tieto on kadonnut kristikunnalta ja katoamisen aiheutti kirkoksi muodostuneen kristillisen liikkeen taholta tullut vaino. Teosofinen sanoma toi valoa ihmiselämän syvyin kysymyksiin. Se sisältää valtavia näköaloja luomisdraamasta ja ihmiskehityksen moniaskeleisesta portaikosta. Teosofia valaisee ymmärrystä ihmisen kysyessä, missä, miksi, milloin. Se opettaa ymmärtämään elämää jumalallisen järjen ilmennyksenä. Se valaisee nykyaikaa, jolloin kaikki helvetin voimat ovat päässeet irralleen, kun ihmiset alkuvaistojaan vaaliessaan ovat tehneet itsekkyydestä moraalin. Teosofia viittaa Kristuksen yhteyteen johtavan portaan ensimmäiseen astuimeen, ihmisten veljeyteen, käytännössä toteutettuna. Ihmiset ovat siis veljiä siksi, että he ovat jumalallisen syntyperänsä nojalla yhtä Kristuksessa. Ihmisten veljeys on tämän fyysillisen maailman ensimmäinen totuus, ja sen totuuden tunnustaminen käy ajan ollen niin välttämättömäksi, että siitä riippuvat ihmiskunnan kehitysmahdollisuudet maapallolla. Ihmiskunta on jo saavuttanut sellaisen kypsyyden, että se kykenee poistamaan epäveljöiden karkeimman muodon, sodan. Mutta ihmisten järkeä on valistettava, ihmisille on annettava kaikinpuolinen selitys siitä, mitä elämä on. Teosofinen metafysiikka, niin vaikealta kuin sen ymmärtäminen saattanee tuntuakin, yksin kykenee todistamaan ihmisjärjelle aikamme suuren murroskauden salaisuuden, mitä ajan kello lyö. Pekka Ervast suluissa 1875–1934 jatkoi H.P. Blavatskin aloittamaa työtä. Hän oli synnynnäinen etsijä sielu, joka löysi H.P. Blavatskin teosofiasta järkeä tyydyttävän maailman katsomuksen. Evankeliumista hän löysi Jeesus Kristuksen, jonka opetukset vuorisaarna tulivat hänelle käytännössä elettäväksi tieksi. Lokakuun 13. päivänä 1896 Pekka Ervast koki henkisen kokemuksen, jota hän nimittää sekä uudesti syntymiseksi että Jordanin kasteeksi. Hän sanoo kokemuksestaan, että sama mikä tapahtui Jeesukselle, kun Johannes hänet kastoi, sama tapahtui hänelle, Pekka Ervastille. Hänkin tuli kastetuksi. Kasteessa hän tunsi ja tiesi olevansa Jumalan poika, Jumala. Jumal-kokemuksensa valossa hän syventyi uudella tavalla kaikkiin elämän kysymyksiin. Hän tutki näkymättömiä maailmoja ja kuoleman jälkeistä elämää. Hän tapasi mestareita, noita kuolemattomia ihmisiä. Hän paljasti Jeesuksen ja Kristuksen mysteriot ja näytti, että Kristus on aina ollut se henkinen kohde, johon jokaisen uskonnon piirissä on pyritty saamaan kokemusperäinen yhteys. Siksi hän nimitti sanomansa Kristosofiaksi, Kristusviisaudeksi. Pekka Ervast paljasti omaa salaisuuttaan melkoisen selkeästi, jättäen kuitenkin lopullisen yhteenvedon toisen tehtäväksi. Hän viittasi viimeisessä puheessaan siihen, että joku toinen tulee viemään hänen työnsä loppupäätökseen. Tiedämme, että se henkisen työn tekijä oli Johann Richard Hannula suluissa 1873–1956. Hän paljasti Pekka Ervastin henkisen ja okkultisen aseman. Olen yrittänyt tässä kirjasessa luoda lyhyen katsauksen siihen valtavaan tietomäärään, joka on annettu edellä mainittujen henkisten opettajien opetuksissa. Esitykseni on perin puutteellinen, mutta minua on kannustanut se, että tunsin henkilökohtaisesti Pekka Ervastin ja J.R. Hannulan ja olen jo yli puoli vuosisataa suluissa vuodesta 1916 alkaen tutkinut teosofista ja kristusofista elämän ymmärrystä ja maailman katsomusta ja olen koko sen ajan ollut aktiivisesti mukana Suomen kristusofisessa liikkeessä. Tunnen kristusofisen elämän ymmärryksen omakseni ja uskon puhuvani siitä sen elämän ymmärryksen ystävänä. Ystävän opastus lienee vastustajan neuvoa pätevämpi oudolla maalla liikuttaessa
ja kysymyksessä oleva alue on vielä outo suurelle yleisölle. Olen seurannut selostuksessani historiallista järjestystä. H.P. Blavatskyn julistama teosofia antoi filosofis-metafyysillisen tiedon elämän synnystä, näkymättömistä maailmoista, jälleen syntymisestä ja syysuhteen laista, ihmisen jumalallisesta alkuperästä, kehityksestä ja kehityksen päämäärästä, ihmisten veljeydestä ja jumalyhteisyydestä. H.P. Blavatsky viittasi Kristukseen, kuvaten Kristukseen yhtymistä ihmiselämän päämääräksi. Hän käytti useimmiten nimitystä Kristusprinsiippi tai itämaista nimitystä Aalaja eli maailman sielu ja niin edelleen. Hänellä oli siihen pätevät syyt. Puuhun on noustava tyvestä. HPP raivasi maaperää todelliselle kristinuskolle. Pekka Ervast jatkoi H.P. Blavatskyn työtä. Hän paljasti omaan henkiseen Kristuskokemukseensa nojaten Kristuksen salaisuudet. Asioiden esittely samassa järjestyksessä lienee asiallista, sillä oikea maailmankuva antaa perustan siveellisille pyrkimyksille. Tampereella vuonna 1967 Väinö Lehtonen.